että kaikki käy, niin kun me halutaan nähdä, mitä se koira tekee silloin, kun sinä et siihen vaikuta. Ja sen takia niin et sitten puhuta siihen kontaktiin. Ja kun me sanotaan, että sä oot kehua, niin sit sä oot kehua, mutta muuten sä oot passiivinen kolppa tai koiran kuljettaja. Hyvä. Minkä ikäinen kaveri tämä on? Tämä on ollut sulla ihan pienestä pennusta, eli sä tiedät tämän historian. Onko sillä mitään ikäviä kokemuksia? Onko sulla muita koiria? Joo. Okei, ja tulee hyvin toimeen koko laulu. Onko tää sitten sillä koiran laulussa, niin kuin se sattuisi koira vai onko ne ihan tasaväiset perukasia? Asuuko se kaupungissa vai maailmassa? Minkäslainen kerrostalo kauhuja, rappukäytävän kauhuja tämä on hämmittäväksi kaiken paikkaan? Meillä ovikello soi, niin auttaa se. Tällä rätin tulla. Mitäs kaikki ei tehty ehkä harrastaa? Joo. Oletko se kisalla missä olisi? Oletko se leluilla? Onko se laukauksia? Onko se ääni herkkä? Onko se jotain erityistä, mitä apulettomia olisi? Tätä testiä ajatella? Ei. Normaali koira. Niin. Eikä normaali muti, kun se on hiljaa. Eikä. Ja musiihan se oli. Musi. Sä vaan poseeraat siellä, mutta kun käymään täällä, karvat on tosiaan jäänyt kaikki ihan kotiin. Jäänyt kaikki karvat sulta kotiin. Mä oon jäänyt karvat kotiin, kauko. Voi, tää on aina tää mudien herkka paikka. Tää nyt täältä vähän pitää. Niin, kikkeli. Voi, ajalla pohvottaa. Kuinka hieno. Hieno pieni tyttö olet. Pieni olet. Ja nyt oot tolppana, niin minä katson, jos musii leikkis mun kanssa. Huu, hinketti. Hinketti, aika. Hyvä. Hyvä. Näin. Hyvä. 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 Oi, jes. Si, tuu tänne. Otetti mun metsä. Hyvä. Jaa. Onko mun jeppi? Onko mun? Aavo, kun on skattelissa. Sormista takia mulle. Ei saa heti. Hyvä. Mennä vaan. Mennä vaan. No ei, minä voisin kyllä leikkiä tätä suhteen. Mä menisin ja sanoin, että ei voi kohta tappua tänne. Ai sattiin.
ja taputtaa musia kanssa siinä. No niin. Vähän mennään. En tiedä, mitä sinne selän ja oot ihminen, ei oisikaan. Hyvä. Ojat on pissinyt siihen, kun ei se ole pissa. No, että ne on vielä. Oikein huolella on pinnut. Hyvä. Hyvä pieni tyttönen. Hyvä pieni tyttönen. Sitten kävelylle tuonne, mistä kerran. Thank you.
Rikotaanko toinenkin keppi? Rikotaanko lisää keppejä? Rikotaanko lisää keppejä? Mitä vaan? Nyt saat ite leikkiä, se vähän on jo... On niin. Miltä susta itestäs tuntui? Oliko se oma koira, mikä täällä koulussa? Oli. No kyllä harvassa on kuule semmoset mudit, jotka ei noin mitään sanoa, että ihan oikeesti. Se nyt on kyllä aika... Kuuluu olla, jos luot, mitä mihin käyttötarkoitukseenkin se on olemassa, niin kyllähän se on vahtikoirakin ja tämmönen, että kyllä, se, kyllä niiden vähän kuuluu se ja sanoo, että se ei, minä en ollut yhtään hämmästynyt, että se jotain siellä kommentoi. No mut katsotaan, mitä me tänne pöytäkirjaan laitettiin, eli ensin on tämä toimintakyky, ja se toimintakykyhän tarkoittaa sen koiran omatoimista kykyä ratkoa näitä ongelmia, mitä täällä tulee, ja vielä mielellään silleen järkevällä, reippaalla, rohkealla tavalla. Erikoiskokeetun meidän kelkka ja pimeä huone, mutta näitä katsotaan tietysti aina koko testin ajan, että jotta se saa niin kuin hyviä arvosanoja, niin senhän täytyy rohkeasti myös puolustaa ja olla justiin niin kuin ihmistäkin vastaan vähän se ja näin, että se ei riitä, että selvittää kelkka ja pimeä huone. No kelkan se meni sillä lailla, että sä vähän autoit sitä, eli sä kiersit sinne toiselle puolelle, niin sit se tuli. Mutta sehän pelotti sitä ihan tosi paljon, että sillä oli kyllä niinku, se joutui tekemään töitä, että se tuli, mutta sitten se tuli, kun sä vähän siirryit sinne, niin aika nopeastikin. Mutta toi pimeähän oli kyllä aika huono. Se ei meinannut liikkua siellä omatoimisesti mihinkään, kun se tuli se lauta eteen. Myyn tähän, otetaan lauta pois ja autetaan ja näin, sitten se tulee, se oli koko aika kauhean varovainen. Siellä se oli niinku tosi epävarmana, että mitä täällä tapahtui. Mutta sitten kuitenkin myös näissä puolustus- ja terävyystilanteissa, niin kyllä se meitä hyökkäjiä vastaankin niin aika pitkään kuitenkin uskaltaa tuossa olla, että sanoo jotakin, niin sen oma toiminen kyky ratkoa näitä ongelmia menee kuitenkin tänne plussan puolelle, eli se on plus 1B ja pieni kohtuullinen. Ja terävyys, eli erikoiskokeena tuo meidän seinä, sehän tarkoittaa koiran aggressiivisia reaktioita, jos se kokee itsensä uhatuksi, niin kyllähän se siellä lähtee niin kuin varmaan kuulitkin, niin ilmoittelemaan, että hei, että ei tuommoinen käytös ole suotavaa, mutta kyllä se sitten ihan viime metreillä on sen näköinen, että jos et enää, niin mä lopetan kuitenkin, en mä nyt sinne seinälle asti mene. Mutta se on kuitenkin se ominaisuus, terävyys, niin se on plus 3 kohtuullinen. Ja ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua, se on kyllä ymmärtää, milloin hyökkäykset on ohi ja hyväksyy hyökkäjät ihan kivasti sitten. Ja puolustushalu on ihan samaa sarjaa, eli kun te kimpassa tonne menette, niin kyllähän se seisoo tuossa välissä kahdella jalalla. Ne, ja sanoo aika kiukasti Aunille, että ei tänne tarvitse tulla. Ja olisi, että kyllä ihan niin kuin näytti siltä, että se voisi vaikka vähän näppästä, jos sinne niin kuin tulisi, että niin jos ei ymmärretä, mitä hän sanoo. Eli plus 3 kohtuullinen ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua tämäkin, eli tosiaan palautuu hyökkäyksestä hyvin ja hyväksyy sitten hyökkääjän. Kohtuullinen hillitty. Taisteluhalu. No se erikois, semmoinen sosiaalisen taistelemisen erikoisko oli tämä meidän alun leikkiminen ja sitten niin kuin se taisteluhaluhan on semmoista sinnittelyä täällä matkan varrella muutenkin, että jos on hankalia tilanteita ja vähän pelottaakin, niin sit on kuitenkin semmoinen yritys ja sinnikkyys sillä koiralla, että semmoista drivea tulee siitä taisteluhalusta. No kyllähän me se keppi sentään rikki saatiin, mutta ei siitä saa suurta vielä siitä, että rikkoo kepiin. Mutta sillä on semmoinen mukava taisteluhalumoottori, kun plus 2A kohtuullinen ihan puhtaasti tämmöinen, että lähtee kyllä siihen ja se kantaa sillä ihan mukavasti ja leikkii vieraan ihmisenkin kanssa. Hermorakenne, no miten tässä testi aikana kuormittuu, tämä on semmoinen, vaikka se on vähän tuommoinen sähläpetteri, niin se ei sille tarvitse täällä mitään ylimääräisiä palautusaikoja testi aikana järjestää, että lähdetäänpä vähän kävelyttelemään, että saadaan niin kuin hermot kasattua ja jatketaan sitten matkaa, eli se on plus 1A, hieman rauhaton se. Eli semmoinen hyvin normaali hermonen koira. No sitten tämä temperamentti, niin sillä on pikkusen liian vilkas mielikuvitus, se on plus 1 erittäin vilkas, se välillä on vähän... Olihan se vähän semmoista sähläämistä välillä täällä, että ei ihan aina ole aivan asiallisesti mukana ja semmoisia niinku turhia vähän, että missä mennään näin, mutta se taas vielä pärjää, että onhan täällä tämmöisiä häiritsevän vilkas ja näin, että eihän tää nyt ole vielä, se on aika normaali tommonen erittäin vilkas.
Sitten toi kovuus, eli koiran muisti, miten se näitä ikäviä asioita muistelee, mitä täällä tapahtuu. Ihan silleen normaali muistinen koira myös, että se on plus yksi hieman pehmeä vähän muistaa, mutta ei se anna niitten itteensä jää suuremmin häiritsemään, että sinne voi mennä, jos jossain oli vähän tapahtunut jotain, niin kyllä voi mennä, mutta pikkusen ei nyt ihan suin päin ammuta, että ei se silleen kovaa ole, vaan tosi mukavalla lailla muistava hieman pehmeä. Sitten tää luoksepäästävyys. Pantiin tähän tää plus 2A luoksepäästävä aavistuksen pidättyväinen, mutta siis se ei varsinaisesti. Se ei ole sillä niin pidättyväinen, mutta se on pikkusen niin varovainen, että jos vieras ihminen jotain vähän äkkinäistä tekee, niin onhan se pikkusen niin sillä lailla. Kun tässä kuormitettiin sitä, niin se tuli enemmän vähän varovaiseksi meidän kanssa sillä lailla. Niin tuossa mä olin kauhean yllättynyt tuossa lopussa, että se ei suostunut mun kanssa enää leikkimään. Heti kun mä tein vähän jotain äkkinäistä, sehän oli näin. Eli se kuormitus tuo sille kyllä pikkusen semmoista, että se rupeaa vähän varomaan. Sitten ei se pikku, ei niin mitään tapahdu, ei se. Ja eikä sen kanssa ongelmaa ole, mutta vähän se varoo. Sitten nuo laukaukset. Laukaus kokematon kahdella pussilla, koska se vähän siihen ensimmäiseen oli niin kuin sätky. Ja sitten toiseen se niin kuin tottuu, että tämä tarkoittaa sitä, että tämä on ihan jees laukaus kokematon tässä kahdella pussilla. Pluspisteitä on yhteensä ja miinuspiste. Oliko täällä miinuksia edes missään? Hyvänen aika. No eihän meillä ole mitään miinuspisteitä. No ei. Niin 129 on näitä pluspisteitä ja se on siinä. Kiitos. Eikä sillä pistemäärällä ole sinänsä mitään. Ei. Niin, että ihan sama, kun katsot missä kohti ne ruksit on, niin se on paljon tärkeämpää. Se pistemäärä on sitä varten, että tietää milloin saa uusia tai milloin ei saa uusia. Ja näin.